Terve! Mä olen saanut pari kysymystä, että miksi mun yhden videon lopussa on venäjänkielisenä passivo. Ja se onkin hyvä kysymys, aga mun vastaus on, että passivo ei ole sama kuin spasiba. Sillä on jo historia slaavilainasanana, aga se on ollut karjala, lyydi, vatja, inkerikieles jne. Tavallinen sana erittäin kauan. Ja meillä on sama asia suomen kielessä. Näiteks risti, majakka, siisti, tavara. Ja estikieles jaam, turg, nätal, lusikkas, jne. Ja kun meidän sukukielis meillä ei ole yhtä selkeät termiä konseptille thank you. Meillä on kiitos, aitäh, tänu, passivo. Niin mä olen otsustanut, piettänyt, että ajalta mä teen sitä karjala, inkeri, jne. Kielessä. Niin et ei muut kuin hyvää päivää teille ja suuret passivot.